Terve taas sinne kaikille katsojille, nyt taas uudessa Fittebis-jaksossa. Ja kuten huomaatte, mulla on vähän rompetta päällä. Ja kuten mä sanoin, mä viimeistelin nää jutut. Mä tein ne, nämä Boots of the Traveler. Antaa mun liikkua nopeasti ja hypätä korkealle. Very nice. Sitten on yhdistettynä, kuten näette, Runic Boots of the Traveler. Yhdistettynä niihin panssareihin. Sitten on myös nää Goals of Revealing juttu. Yhdistettynä ja sitten nää loputkin panssaripalaset. Very nice. En ole lisännyt niitä päivityksiä, joita löytyy esimerkiksi... Tuossa tyyli näitä vaikka Hardened, enemmän suojausta. Valitettavasti kun mä teen niitä. Mä haluaisin päivittää mun tämän taikasauvan. Koska mä haluan tehdä tämmösen erikois-enksantausjutun. Nimittäin Osmotic Enchanteri. Sitten sä voit valita enksantit, mitä sä laitat sun siihen miekkaan. Mut se käyttää 5 tässä sauvasta. Jos se käyttää sitä aika paljon, niin mä haluan tehdä tommosen automaattisen lataussysteemin. Tommoset. Toki meistä tarvitsee nykyään tommosen. Mä haluan siis sinne, kun tämä sanoin, lataussysteemi. Ja siihen mun pitää siirtää nodea, joka sitten vaatii isomman sauvan, joten tehdään tämmönen Silverwood Wand Core. Paras sauvakore, millä voi craftata asioita. Ainakin tällä hetkellä parempiakin on. Näillä staveillä, jotka varastus enemmän, eli 250. Niitä voi käyttää craftaamisessa. Ne on vähän niinku semmosen työkalu ja ase tyylinen. Että joo. Eli haluanko mulla tehdä tämän Silverwood Wand Core? Silverwood logeja ja noita aspekteja. Elikkä. Mulla on salismandus ja tein tuossa äsken. Tuolla kalempana on Vispis Pavneri, josta mä sain näitä Etral Essencejä, mistä voi tehdä sen. Tehdä. Niin jo tosta Silverwood logi. Tuohon keskellä. Sitten kaikki sortit paikoilleen. Ja sitten tässä Salismandus. Jep, eli pitäisi olla kaikki. Jep, nyt pitää tarkistaa vaan noin aspektit. On tarpeeksi taikaa. Eli taikaa on tarpeeksi. Tarvitaan kaikkia perusaspekteja. Air on tarpeeksi. Ignissä ei ole mitään puutetta. Ordiva on. Pertittä voisi vähän enemmän. Ei kun vaan cobblestonea sinne. Vettäkin on tarpeeksi. Mutta voisi laittaa ehkä hitusen enemmän. Hitusen enemmän. Napataanpa hiukan kleitä. Kästiereissä itse asiassa on muutama. Ja koska nuo aspektit on ihan hyvä saada, niin vedetään pari kästieriä. Niissä on vain yksi vesi, mutta ihan sama. Ja sitten on Terraa. Sitten... Oliko oli siinä kaikki? Elikkä kaikki perusalkuja on ilma, tuli vesi. Joo, on mulla. Nice. Alkaa craftausprosessi. Kaikki. Essentia. Imeytyy tähän. Terra. Ne Ordo. Ne Perdita. Ja sitten menee Perpendicio. Toisaan näköjään teintti myrkytykseen, mutta tuo Fleskolemissa korjaa itse asiassa hyvin nopeita. Ne esineet, esimerkiksi Salismandus. Air Shardi. Fire Shardi. Vesi. Maa. Järjestys. Ja kaos. Noin. Silverwood Ruddy. Kivasti aspekteja. Anteeksi. Niin me tarvitaan tietenkin ne woundcapit. Me käytetään näitä Tomium woundcaps. Lopulta tehdään tämmöset inner Tomium capit. Ne ei oo tarpeeksi vahvoja. Ne pitää tehdä arkeen infusionissa
ladatuiksi. On tullut 2000. Toimimia. Noin, pitää tehdä 2. Noin. Nää voi tunkia tänne jonnekin. Jos joskus myöhemmin tarvitsee Tamiun nugetteja. Elikkä nollisuus yksinkertaisia. Inertia kolmessa lismandossa. Tohon tuo. Ja noin. Pitää tarkistaa ne... mulla ei itse asiassa yhtään ouramia. Mutta mullahan on näitä. Mä lappaan 7, koska sitten vähän ylimääräistä, jos jokin sattuu menemään pieleen. Tossa on tuo ouramia ja sitten näitä muitakin aspekteja. Nyt ei mitään haittaa, jos niitä tulee. Sitten mä patein 24 potentiaa. Ei ollut varastossa. Elikkä eikö vaan hiiltä peliin. Alkaa redstone nyt vähissä ja hiilki. Mä kutsutaan jonkun verran vielä, mutta... itse asiassa mun pitää laittaa toi kulla tonne... sulamaan. Voisi vaan tästä lähtien kaivaa hiukan netherissä, koska sieltä saa enemmän oreja. Mutta ei kaikkia. Tonne meni tuo. Missäköhän on Orem? Se on toi aliekki, sitä ei vielä kuljetettu. Tämä on tänne 12. Elikkä nyt sinne menee Orem. Noin. 6 kappale essentiat oikeille paikoilleen. Nappaakin noin. Ja annetaanpa sinne siirtää noin paikoilleen. Nyt se kuljettaa viimeiset ouramit tonne. No ehkä tämä mun silverwoodi kasva. Mut sinne ei näytä olevan yhtäkään noodia, mitä mä haluaisin. Harmin paikka. Pitää hakata alas. Nyt on kaikki, niin let the crafting begin. Ei oo mikään monimutkainen tämä. No, nähkääpä sitten joskus tulevaisuudessa, että oikein monimutkaisia homecraftin näitä. Ne on oikeesti oikein tosi kivuliaita. Näkisittepä sitten ne. Ensimmäinen. Kivoja aspekteja. Sitten pitää täältä tuonnekin ladata. Noin. Noin ja... noin. Sitten pop, pop. Toinen kerta. Tämä mä sitten kyllä päivitän jossakin vaiheessa siihen... Hello, Golem. Se on paljon parempi tähän tarkoitukseen. Suskot nuo päähän ja pystyy kantamaan ihan kivasti. Trumpetta. Ja noin! Nyt meillä voidaan tehdä tämmönen... juttu. Mutta... meidän sova ei riitä tähän. Mä voitais joko tehdä tämmönen setti näitä. Mut siihen menee ihan helvetisesti stringiä. Jota mä en jaksa nyt ruveta. Niin, mä en yleensä tee tätä routea. Että mä otan täältä tämmösen... jutun. En yleensä. Mutta kokeillaanpa. Mitäs mä nyt haluaisin. Mutta on tommonen read mind core, koska... slamat. OP, ei kun obsidiaani. Itseasiassa... vittu, en muista tattunut tätä, koska mulla on... se on tämä. Perhana. Hiukan parempi varastopotentiaali kuin Greatwoodilla. Elikkä jep jep. Obsidiaani. Earth Shardi. Ja sitten yksi Salismandus. Just sopivasti. Tää ei oo tarpeeksi air aspect.
helvettiä. Lepakoksi tiemme vie. Jep jep. En rupea nyt lataamaan, koska meidän pitäisi toinenkin salva pitää täyttää. Sitten niillä aspekteilla. Noin, mun pitää itse asiassa varmaan täyttää sitä, kun mä teen sen itse sauvan. Sitten mä siihen käytän noita gold-käppejä. Koska en mä tee sitä mitään, en halua tämmöstä hyvin tilapäissä sauvaa ruveta tekemään tommosilla pikkurompeilla. Terra, Tenebris ja Magic. Itse tossahan ei oo. Pitääks mennä hakkaamaan obsidiaania? Kyllä kai voi varmaan pitää. No vähän munä. Nyt on obsidiaania. Noin. Tätä tarvittiin 6, mutta otan samalla tien 8. Piti riilakoita, koska oli moni pikku pulma tossa. Jep jep, elikkä. Burn my boy. Joo, elkä vähän on hetkonen. Paljonko mulla on tota liian vähän. Tyyry. Katsotaan, mä tein tota. Joo joo. Perpendicular mulla on vielä. Sinne menee Tenebris. Saksumia ei tarvitse juurikaan. Jep. En tiedä, kun mä otan nämä tavarat paikoilleen. Melkein unohdin. Graftaapa mulle semmonen Obsidian Wand Core. Mandus. Ja Earthside. Noin, Obsidian Rodi. Sitten mä teen kullassa ne Wound Capsit. Noin. Ja. Noin, Gold Banded Obsidian Wand. Tähän mahtuu varmaan about 75. Tämä voi jättää tuonne käytettyjen sauvojen varastoon. Tämäkin joutuu aika nopeasti sinne. Mutta nyt tää pitää katsoa ladata ensin. Mä käyn ladata semmosessa ympäri maaseutua näitä tämän sauvan. Niin, we will be right back. Noin, nyt on tarpeeksi. Eli voimme tehdä tämän ensimmäisen kannan tämän. Ei paljon juuri mitään. Tämän hetkisen parhaan työkalusauvan. Tomin Possessed Silverwood Wand. No, että mäkin joutun tänne käytettyjen sauvojen osastolle. Joo. Tämä pitää siis 105 sisällään. Ja nyt tämäkin pitää tankata. Miten ihanaa. Nyt olisi sitten tämä, eikö se ole vaan milkin täynnä. Vähän puuttuu Ignis, mutta sen kanssa voi elää. Niin, eikö sitten pitää tehdä myös se juttunen nimeltä. Tämä. Siis tuo. Wanda Retorts pedestal. Tämä imee sitä energiaa niistä nodeista, jos semmosia on lähellä.
Tämä sama ulottaa siihen päälle. Ja tämä tekee, että se voi käyttää niitä compound aspekteja, niitä monimutkaisempia. Ja tehdä niissä semmoisia aspekteja. Niin tämmöisenkin mä haluan tehdä. Mutta... I have not enough. Niin nähdään tuolla. Itse asiassa oli pikku muutos. Mä nappasin joka lasia, että mä voin napata noudeja näin ennakkoon, kun toi sauva on täynnä. Me voidaan käyttää se napataksemme tämmönen noudi. Ja sitten kun mennään tonne, niin siellä pystyy sitten niistä noudeista larata. Ihan kätevyyskysymys. Mä nappaan tän, koska tässä on sitä ihan kivat määrät aspekteja. Semmoisista kombo-aspektia, koska yleensä niistä tulee melkein mitä tahansa aspektia. Kuten huomaatte, se oli alun perin pelkä normaali, nyt se on peila. Näiden noudien siirrossa on riski, että se noudi heikkenee. Niin kuin normaali peiliksi, bright normaaliksi ja silleen. Että vaaroja on. Tämänkin mä haluan tapata jossakin vaiheessa. Mutta mä sanoin, että älkää napatko pale nodeja. Koska ne voi alentua semmoisiksi nodeiksi nimeltä fading. Ne ei regeneroi ollenkaan aspekteja. Elikkä älkää ottako niitä, jos semmoisia tulee vastaan. Vaikka olisi kuinka hyviä aspekteja. Ellei te sitten halua ottaa riskiä, koska se ei ole 100% mahdollisuus. Se on ehkä joku 75, en ole varma, tuli heitto. Mutta se on mahdollisuus. No joten tehkää se omalla riskillä. Mutta jos tulee taas semmonen fading, niin sen voi rikkoa ja saa noita Ethereal Essenceä. Tässäkin on aika paljon aspekteja. 65. Mun pitäisi varmaan hankkia se yksi research ja Master Node Tapping. Vähän nopeuttaakseen tätä. Se ei olisi yhtään huono. Tämä mä oon skannannut joskus. Mutta mulla on seuraava vähän lasia, niistä ei voi. En voi napata uutta nodea. Eli tässä on mun hyvin alkukantainen vispispamneri. Täällä sitten kyykötetään ja tapetaan näitä vispejä, jotka tulee tästä spamnerista. Niin saa Ethereal Essence. Tässä on tämmönen dark node. Siitä voisi itse asiassa imeä noa. Air. Puttuu nää Earth ja Ordo. Mä tässä hetken kerään näitä Ethereal Essenceä sitten varastoon. Sain hankittua aika paljon noita Ethereal Essenceä. Mä tunkin tänne jonnekin ton sauvan latauspaikan. Vaikka tänne jonnekin sutkot lähelle vaikka niinku tähän. Tää on niinku hyvä paikka. Ajattelin niinku, että jos se menis... Päästä. Ja. Apaus jotakin noin. Niin sit mä tunkin tähän. Tämmösen niinku. Jos mä tunkin sen niinku. Tähän tulee tämmönen. Kolme kertaa. Kolme. Niin tää tulis niinku. Ne noudit tulis apaus. Tähän tulee se alusta juttu. Tähän ympärille tulee niitä noudeja. Mä voisin laittaa tuon yhden tähän alas. Tän satelee vaan pop! Ja nyt siinä meillä on se meidän noudi. Se on vaan peili, mutta ei sen pitäisi haittaa. Niin mä hankin äkkiä nää craftaus-komponentit tähän. Niin katsotaan sitten se craftaus-prosessi. Nyt on komponentit paikoillaan ja... Boom! Alkaa räftäysprosessi. Sitten menee fermentatio. Kulta. Timantti. Primal charm. Ja toinen timantti. Ja... Pop!
sitä, mutta want to recharge pedestal. Aspektit. Elikkä tossa on sitä aspektia. Niinku vettä. Mä otan tämän tähän. Se imee sen vesiaspektin tuolta ja laittaa tähän sauvaan. Kätevää. Tietenkin mä hankitaan tähän lisää noria tähän ympärille. Mä haluan tähän myös ton lisäosan tähän ton compound recharge focus. Joten hankin noin aisot tuohon äkkiä. Nyt noin asiat paikoillaan ja sitten menee order. Sitten menee preparatio. Ja sitten menee permutatio. Sitten menee earth shardi. Flux filteri. Tuonne earth shardi. Tuonne flux filteri. Onko ne nykyään flux filteri tai mitä? Tää on viis filtreitä nykyään. Joo. Toivottavasti sulla ennen flux-filtreitä. Joo, sitten tonne menee tuo ja pup, siinä on. Oho, meni tonne. Compound Recharge Focus. Skannataan tässä. Kiveä aspekteja. Se tunketaan tähän päälle. Näette tässä on tota aivosymbolia. Sitä ei voi käyttää tämmösenä primal aspektina. Tai kattakaa, kun mä laitan sen tähän. Nyt se muuttaa, ensinnäkin se laittaa vettä, mutta nyt sinne tulee maata. Tässähän ei oo maata. Se käyttää tota aivosymbolia, kun se muuttaa ne tommosiksi erikoisaspekteiksi. Ne voi joskus kestää hetki, että se synkronoi. Mutta mä en oo varmaan ollut tossa edes. Siinä, tossa kyseisessä aspektissa juuri. Terra Spiritus, joo. Eipä juurikaan. Mutta joo, mä olisin sanonut, että siihen voisi ottaa hyvää loppu tälle jaksolle. Ehkä keräilen lisää noudeja. Tähän mä otan ton tosta pois. Ehkä keräilen lisää noudeja. Riittäisi ehkä nyt yhteen. Vähän orjua pitää ladata. Niin, toivottavasti nautitte. Niin nähdään ensi jaksossa. Moro.